reunalle nojasi poika ja sanoi minulle, että Katri, laula meille nyt se Uunolta palomankka. Hyvä nimihän sekin sille on. Me olemme viettäneet viimeiset ajat nyt tuossa Euroviisuhuumassa. Kunniakkaita saavutuksia. Ensin monsteribändi toi voiton ja sitten tämmönen super miellyttävä, hauska mies toi, pisti koko Euroopan sekaisin kääriä. Ja vähän niinku kai joka puolella maailmaa. Se on kyllä aikamoinen temppu sympaattiselta mieheltä. Minäkin olen ollut siellä Euroviisujen pääpaikalla 2 kertaa. Ei kyllä pisteet ollut ollenkaan siihen suuntaan niin kuin nyt. Johtuiko se siitä, että silloin vielä esiinnyttiin ihan tavallisissa iltapuvuissa? Vitsi, vitsi, vitsi.